Why are you angry with him? Miksi olet vihainen hänelle? Why are you busy today? Miksi olet kiireinen tänään? Why are you crying? Miksi sinä itket? Why are you drying your hair? Miksi kuivaat hiuksiasi? Why are you holding my hands? Miksi pidät kädestäni? Why are you late? Miksi olet myöhässä? Why did he quit his job? Miksi hän lopetti työnsä? Why did he run away? Miksi hän pakeni? Why did she do that? Miksi hän teki niin? Why did this happen? Miksi näin kävi? Why did you come home so late? Miksi tulit kotiin niin myöhään? Why did you get so angry? Miksi tulit niin vihaiseksi? Why did you quit? Miksi lopetit? Why do you ask? Miksi kysyt? Again. Why are you angry with him? Miksi olet vihainen hänelle? Why are you busy today? Miksi olet kiireinen tänään? Why are you crying? Miksi sinä itket? Why are you drying your hair? Miksi kuivaat hiuksiasi? Why are you holding my hands? Miksi pidät kädestäni? Why are you late? Miksi olet myöhässä? Why did he quit his job? Miksi hän lopetti työnsä? Why did he run away? Miksi hän pakeni? Why did she do that? Miksi hän teki niin? Why did this happen? Miksi näin kävi? Why did you come home so late? Miksi tulit kotiin niin myöhään? Why did you get so angry? Miksi tulit niin vihaiseksi? Why did you quit? Miksi lopetit? Why do you ask? Miksi kysyt? Hei hei,